Minä olen Veera Palokangas ja opiskelen Kemissä konetekniikkaa ensimmäistä vuotta. Minä pidin lukiossa matematiikasta ja fysiikasta. Koneet on kiinnostanut minua ja sitten varsinkin tommoset insinöörin työt on kiinnostanut sitten, niin sitten oli helpompi lähteä tänne opiskelemaan konetekniikkaa. Oppimisympäristöt on todella hyvät ja on hyvät koneet, millä voi vaikka piirtää ja suunnitella. Onhan meillä 3D-tulostimia ja tämmöisiä. Sitten on erilaisia labroja, missä pääsee sitten tekemään näitä pneumatiikan ja hydrauliikan harjoituksia. Käytännönläheisyys opinnoissa on auttanut minua työharjoittelussa, että tiedän esimerkiksi mikä on aihio ja mistä nämä kaikki syntyy sitten, tai niin kuin, että miten nämä kaikki valmistetaan, että on sitten tuttuja työelämässä, että tosi hyvin auttaa opinnot siihen. Semmoinen unelma työtehtävä olisi päässä kunnossapitoinsinööriksi. Vinkkinä nuorille antaisin semmoisen, että kun kiinnostaa joku asia, vaikka jatko-opiskelut, niin lähtekää opiskelemaan, ettei te kadu sitten myöhemmin.